Roman Schatz, siis sä teit syntiä, kun mua kiinnostaa nyt siis. Se on jännä, kun meillä on tietyt syntikäsitteet. Eihän sinne, jos sä menet bordelliin, eihän sinne rikota mitään. Ne on laillisia Saksassa, mutta sä menit sun isän ja veljen kanssa bordelliin. Joo, mutta kerran. Mistä siinä oli kysymys? Kysymys oli male bondingista. Siis, mutta harrastitteko te siellä niin kuin sitä, mitä bordellissa harrastetaan? Me yritettiin harrastaa seksiä, mutta kaikki kolme olimme sen verran huonossa kunnossa jo reeperbaanilla aamuyöllä. Että oma suoritus oli surkea ja isän ja veljen suorituksista en tiedä, mutta siis siinä ei ollut kysymys. Ne menitte eri huoneisiin? Sentään, joo. Okei. Okay. Joo, joo. Mites tommosesta sitten, kun toi on kuitenkin tälleen protestantille vähän vierasta tommonen. Niin kun sen takia mä joudun koko ajan puhumaan tästä ilmeisesti. Niin siis sehän kiinnostaa meitä paljon pervommin kuin teitä, kun me joudutaan elämään täällä niin kuin asiallisesti. Mut siis mitä tommosessa tilanteessa, mistä te niin kuin juttelitte sitten seuraavana päivänä? Oliko teille yhtään vaivautunut tunnelma? Ei. Itse asiassa se oli aika romanttista, että isä oli vallan liikuttunut, että pojat, en olisi ikinä uskonut, että te teette tällaista mun kanssa. Niin, no ei vaan mukaan siis, me ajauduttiin siihen tilanteeseen, me tavattiin reippä siis Hampurissa, missä veli asui, kun isä täytti vuosia. Ja sitten löydettiin 700 Saksan markkaa. Se oli vielä ennen euroa, tietysti, vanhentunut rikos. Ja mietittiin, että mitä me nyt tehdään, tämä on joku merkki. Ja sitten tilattiin taksia, lähdettiin Reeperbahnille ja tuhlattiin 370 V-markkaa. Kyllä. Jos löytää maasta rahaa, niin sulla mennään isän kanssa bordelliin. Muuten me ei oltaisi varmaan menty, mutta hyvä, että mentiin, koska mistä me nyt puhuttaisiin. Niinpä, se on ihan totta.